niin, olen Kalle Heikkinen. Olen myynnin ammattilainen. Asun Lohjalla. 30 vuoden aikana olen myynyt tuhansia eri tuotteita teollisuuteen ja yrityksiin, työkaluja, tarvikkeita sekä 10 vuotta taloja ja asuntoja. Elämäni aikana olen ollut erilaisissa yrityksissä. Kaikissa on tullut tulosta. Liikevaihto on kolminkertaisen. Hallitsen myös tietokoneen, eli somepuolen. Olen aina ollut tämmönen vähän vetäjätyyppi, että en käske, mutta näytän esimerkkiä muille ja yritän karsia tämmöiset huonot asiat pois. Tulos on aina ollut tavoitteeni ja aina olen päässyt tulokseen. Olen helposti lähestyvä ja hyvin ihmisten kanssa toimeentuleva. Kannustan myös työkavereita. Nyt olisi aika hakea taas uusia haasteita.